Koulun muutoksesta puhuttaessa viitataan usein opetussuunnitelmaan, eli tuttavallisesti OPSiin. Mutta mistä itse asiassa on kyse? Mikä on opetussuunnitelma ja miksi sillä on niin suuri rooli koulujen toiminnassa? No, mun mielestä opetussuunnitelma on semmoinen, mä en muista. Se on semmoinen, minkä rehtori tai joku tämmöinen ihmehenkilö tuolla jossain päättää. Opetussuunnitelma on suunnitelma siitä, että mitä koulussa opetetaan ja nyt onneksi ensimmäistä kertaa myös, että miten se tehdään. Koulutuksen yksi tärkeimpiä tehtäviä on se, että se avartaa lasten ja nuorten näköaloja, kun lapset tulee hyvin erilaisista taustoista. Ja kun katsotaan maailman sitä nopeata muutosvauhtia, niin se haastaa meidän kouluja myöskin uudistumaan ja elämään paitsi ajassa, niin myöskin näyttämään suuntaa yhteiskunnalle. Opetussuunnitelmassa kiteytetään se näkemys tulevaisuudessa tarvittavasta osaamisesta ja sivistyksestä. Se on varsinainen työkalu. Kalu siinä, mitä tekee, että oppikirjat ynnä muut on vain välineitä sitten sen toteuttamiseen. No, opetussuunnitelman rooli mun työlle on enemmän semmoinen ohjaava, ei niinkään pakottava. Uusi opetussuunnitelma otettiin käyttöön alakouluissa vuosi sitten, syksyllä 2016. Yläkouluissa ja lukioissa opetussuunnitelman käyttöönotto etenee vuosiluokittain. Millaisia kokemuksia ensimmäinen vuosi on antanut kouluyhteisölle? Mikä on muuttunut ja millaisin mielin uutta OPSia noudatetaan? Eli uuden opetussuunnitelman toteuttaminen ensimmäisen vuoden aikana on ollut tosi innostavaa, myös haastavaa ja välillä aika vaikeatakin. No, mielenkiintoista ja ihanaa siinä uudessa opetussuunnitelmassa on kokonaan se, että se lähtee nyt ihan toisesta lähtökohdasta. Miten tehdään ja oppilaan osallisuus ja se yhdessä tekeminen, ne laaja-alaiset tavoitteet niin kuin määrittää kaikkea. Me ollaan muutettu ihan työskentelytapoja. Meillä tosi paljon tehdään luokkien kanssa yhteistyötä. Nykyään me ollaan kutosvitoset aika paljon yhdessä. Se on aika hyvä ne matikan tunneissa, kun ne on jaettu niin kuin noiden taitotason mukaan. Niin kaikki saa niin kuin oman tasosta opetusta. Ja nyt me on lähinnä pyritty räjäyttämään luokkarajoja. Ja mä haaveilen siitä, että me vuoden kahden päästä saadaan räjäytettyä myös noita oppiainerajoja. Monialainen oppimiskokonaisuus on tämmöinen eri oppiaineita integroiva kokonaisuus. Se saattaa olla joku teeman varassa. Se voi olla vaikka vesi, jolla siitä voidaan kirjoittaa eri vedestä, veden kiertokulusta, sateen synnystä, miten se liittyy biologiaan, miten se liittyy maantieteeseen. Meillähän on paljon muuttunut oppimisympäristöt. Oppimista tapahtuu koulun ulkopuolella, koulun käytävillä ja ihan missä vaan tiloissa. Kouluun on tullut vapaampaa liikkumista, että esimerkiksi luokassa tai käytäville saa mennä. Koulunkäynnistä on muuttunut viime vuosissa, että niin kuin on pitänyt ottaa paljon enemmän vastuuta omista tehtävistä ja on ollut paljon vapaampaa se opiskelu. Oppilaan aktiivinen toimijuus tarkoittaa sitä, että oppilas voi osallistua siihen opetukseen itse tekemällä ja toimimalla. Se, että heidät osallistetaan oppimiseen ja koulun toimintaan, niin sitten se tulee myös heille tärkeämmäksi ja he motivoituu enemmän. Eli aika paljon se opettajan rooli on muuttunut siitä ylhäältä päin tulevasta opettajasta sellaiseksi niin kuin motivoijaksi, joka työntää niitä lapsia oppimaan jotakin heistä itsestään kumpuavia asioita. Monet asiat uudessa opetussuunnitelmassa ovat puhuttaneet sekä opettajia että kotiväkeä. Uudet termit ja koulun käytäntöjen ja toimintakulttuurin muuttaminen ovat innostuksen lisäksi herättäneet myös huolia. Jokaisella vanhemmalla on aika semmoinen vahva mielikuva tietenkin, minkälainen koulu on ja mitä odotetaan koululta. Tämä on esitetty sitä huolta, että ollaanko tässä nyt tekemässä koulusta jonkinlaista viihdekeskusta. Ja siitä ei todellakaan ole kysymys. Kysymys on siitä, että miten oppilaat kokisivat myönteisenä sen koulunkäynnin. Haastavinta on ollut löytää se rohkeus ravistautua irti niistä vuosikymmenien aikaisista käytänteistä. Meidän oppilaiden vanhemmat on tottuneet siihen, että kaikesta tulee numero. On koe ja tulee numero ja sitten sinne todistukseen tulee niitä numeroita ja niitähän meillä ei enää ole. Eli siitä on jotkut vanhemmat ollut vähän ihmeissään, että mistä nyt tietää sitten, että miten menee sen arvioinnin.
keskeisin rooli on tuottaa sille oppilaalle ymmärrys omasta oppimisesta, edistymisestä ja sitten siitä osaamisen tasosta. Esimerkiksi luokassa saatu arviointipalaute samalla kun työskennellään vaikka ryhmässä on kauhean tärkeää. Ja vastaavasti esimerkiksi itsearviointi ja sen tehtävänä on niin kuin tuottaa sille oppilaalle ymmärrystä just siitä, että mitä hän osaa ja mitä hän ei ehkä vielä osaa. Ja sitten vertaisarviointi, josta me tiedetään, että vertaispalautteen saaminen oppilastoverilta on hirveän motivoivaa. On selvää, että huolia ei saa lakaista maton alle, vaan että mahdollisista haasteista puhutaan avoimesti sekä koulun sisällä että vanhempien kanssa. Mutta samaan aikaan on tärkeää kiinnittää huomiota kaikkeen siihen hienoon, jota Suomen kouluissa joka päivä tapahtuu. Tärkeää ymmärtää, että tämä on jatkuva prosessi. Työstäminen syntyy ainoastaan sen keskustelun kautta. Ja meillä suomalaiselle järjestelmälle toisin kuin oikeastaan missään muualla maailmassa on ominaista luottamus. Et me luotetaan paljon paikalliseen tasoon, me luotetaan kouluihin, rehtoreihin, me luotetaan opettajaan. Ja se luottamus kulkee aina lapseen saakka, hänen roolinsa aktiivisena oppijana. Ja mä toivon, että me kaikki, kun käydään tätä koulukeskustelua, on tärkeää, että kriittiset näkökulmat tulee myöskin esille, mutta myös se, että me toimittaisiin sillä tavalla, että me lisätään sitä luottamusta tällä yhteisellä keskustelulla. Tietenkin se on iso toimintaympäristön muutos aina, kun viedään läpi opetussuunnitelman uudistusta, mutta mä uskon, että se onnistumisen ydin ja siemen on juuri siinä, että se tehdään yhdessä.